Tänään meillä on vieras täällä, kuten muinakin iltoina. Nimittäin Steve Parkinson, joka on kuuluisa 80-luvulla rockibändistä Scream of Anger. Ja kuulostaa sille, että hän on juuri minun oven takana. Hän on nimittäin aivan älyttömän kova ääni. Eli varautukaa. Tää sisään. Sinne on ruusu! Hei! Eli minä saan tämän ihanan aiheen, että saan haastatella sinua. Ajattelin kysyä, miten alun perin, miten sulla tuli tämmönen ääni siis näin kova? Mitä sä teit? Lauloin bändiharjoittelussa aina mikrofoni suljettuna, ihmettelin vain, että miten minun ääni ei tule kaiuttimista ulos. Sitten rumpali sanoi, että mikrofonissa oli nappi olemassa, mikä piti laittaa päälle. Mut siis mitä sä teet, jos sä vaikka menet kirjastoon, kun pitää olla ihan... No harjoittelussa en ainakaan voi laulaa enää mikrofoni auki. Mut siis okei. Mitä sä teet nykyään elämässä? Laulan kuorossa. Oon päättänyt lopettaa, koska se on vaan mun ääni kun kuuluu. Anteeksi jos nauran, mutta eikö sinusta ole huvittavaa olla näin isoääninen mies? Ei! Okei, mut siis mitä sä teet, jos et sä huuda? Vittu ne kaikki elämäkä! Voi että, mulla on täällä tänään taas tämmönen aivan ihana vieras. Turpa kiinni, akka! Voi että, siis en mä minä pahalla tarkoittanut, anteeksi. Älä koske minua, minä painu helvettiin tässä saatana turjassa! Et sä voi Fucking bitch! Et sä voi tolle! Oi, pyydän anteeksi. Voi.